Sinne jotain muitakin heitetty. Paternosteri enkinen ruu. insinööritason ongelma ratkaisua. Toi on hyödyllinen. Niin nyt tää palauttaa tosi paljon taas terveyttä. Tämä plussa, minkä voi tehdä yhdistelmänä näitä, niin sitten palauttaa niinku kerralla keskimäärin. Tuossa kerrallaan. Tuosta mä en tiedä mikä toi. Revolveria ei vielä löytynyt. Tässä oli siellä yläkerrassa, mutta mä en tiedä olisiko se jotenkin saanut sieltä mukaan itselle. Niin tää nyt jätti mut näin aikaisin tänne. Menossa alaspäin, sitten mä siellä oli reikä, mihin mä pomppasin. Pitkään tässä joutuu kulkemaan tässä kohtaa, niin kuin ennen kuin löytyy tallennuspaikka. Sulakkeita etsimässä. Tää oli kutone. Tästä pääsee seiskaan. Okei, unlocks to other side. Okei. Tää vaatii sen postiavaimen. Kävinköhän mä nää kaikki läpi? Olki. Okay. 11 millistä aamusta ne löytyy aika kivasti. Angry Note. Pianoruumi olisi seuraava paikka, mihin pitäisi mennä. Tosta mä lähdin tsekkailemaan itseasiassa tonne alas jo, nyt mä muistan. Käydään nyt tallentamassa.
todella rajallinen määrä, nimittäin inventaariotilaa tässä pelissä. Flashlight-module tarvittiin. Repair patcheja taas. Repair bay, no nyt se vaati sen valon. Okei, näitä ei pysty availemaan tässä. Workshop key. No tästä ei päässy. Pääsee alas kuitenkin, noin. Nähtiin tää sivun jälkianimaatio. Välianimaatio siis. Stardorm. Missähän täällä olisi tallennuspiste? Tuolla oli se mikä piti tuota noin kerätä. Tulppaa.
Okei, ja tuolla näkyy vasemmalla ylhäällä itse asiassa. Tää näin tää. Mulla on yhtään tyhjää paikkaa. Sen pitää sen ison tyypin ohi pitäis mennä ja sitten niinku... Spray löytyy tosta noin, se on ihan hyvä ammuksia. Mä en mitenkään saa sitä repair sprayta mukaan, en saa. Elikkä mulla on yks tota sulake. Paljonkohan mun pitäisi saada tästä 800 ja 230. Niin joo, eli tää on yksinkertainen matemaattinen tehtävä. Eli tohon niinku 800 tää kestää, tää sulake, ja tää kestää 230. Sähkömies ole. Joo, ei toimine. Nyt se laski. Noni. Nyt toimii moottori. Okei, eli tästä ei pysty nousemaan kyytiin. Pistolitermiittiä. Se täytyy alempaan nousta kyytiin, okei.
täällä on reivit menossa. 232. Ei ihmekä, että pianohuone on vähän niinku kielletty paikka, jos siellä on reivit. Erilainen pomo tappuu. Onneksi oli auki se ovi. Toi tuhoo noita lopullisesti nyt tää termiitti. Se on ehkä vähän... Flashlight module, yes! Okei. Okay. Eagle key. Adleri, okei. Okay. Mukava mies. Okei, okay, tänne ei. Adlerin makuuhuoneeseen ei vielä pääse. Siellä saattaisi olla ehkä jotain raskauttavia todisteita. Myynyt nää suurille muinaisille tai jotain. Okei, okay. Mineshaft access. Administratorin avain tarvittiin tohon noin. Pääsimme tänne näin. Pääsimme tallentamaan jopa. Hetken aikaa huolestutti tuossa noin, että mä en pääse tallentamaan. Elikkäs siinä pianohuoneessa oli joku putsle, mikä piti yksinkertaisesti selvittää. Nyt mä pääsen paikkoihin, mitkä oli pimeänä.
PRP oli pimeänä. Ja täällä on taas näitä tavaroita, mitä tarvis löytää. Se oli se valo. Okei, niin ne on valoherkki. Ai, tossa tuli jo yksi pääsi nousemaan. Weapon case. Oli kaikkea kivaa. Kun ei ole täydessä paniikissa, niin tää toimii ihan hyvin, tää pistooli. Island key. Mikähän tehdä? Kolibri. Okei, management officer oli se, missä oli reivit. Joku niistä on realma. No oikein. Feedback loop. Kontrollisignaalista niinku arvasi. Jos mä lähden vaan tästä. Island key. Haa. Workshop key löytyy. Tuossa oli toi ovi, mitä mä en oo muuten kattonut myöskään. Gate handle. Falkkeri. Niin tää on niinku varajohtaja ollut täällä. 250 senttiä, iso tyyppi. No niitä isoja tyyppejä. Aa. Katos vaan. Käte vaan antoi tossa äsken. Karkuun.
Ei meinannu äsken avata tota noin sen takia. Ahaa. Lisää putsleja. Kyllä kiitos. Okei, tänne pääsi. Joo, joku ei oo tykännyt musiikista. Ja tässä ei oo tullut kyllä edes takaisin juoksentelemaan. Okei, eli täytyy ensiksi korjata se kasetti. Mulla olisi ollut sitä teippiä ylhäällä. Tää on workshop. Tällä on vaan tota yhtä. Käsi jossain vaiheessa herää. Tää on tosin copyrightattua musiikkia, kuvittelisin, että... Musiikin ihmeitä. Tää toimii. Tää toimii tähän. Ei olekaan tallennustila vaan Kolibri. Kestää luoteja. Keep an eye on Adler. He's hiding something from us. Arvasin. Ainakin siinä vaiheessa, kun se tönäs mut alas hissikuilusta. Yhdeksän ko... taas tätä.
täällä on taas, taas niinku reivit menossa. Usko tänne. Postbox key. Mä ihan täynnä. Aha, niin joo. Mulla on hirveä kasa näitä tavaroita. Postbox key tarvitaan. Library key löytyy. Nyt kysymys on se, että onko... Kumpaan kannattaisi mennä ensiksi? Olisiko siinä pomotappelu sen Adlerin huoneessa? Minä. Tää me taidettiin itse asiassa ottaa tuossa äsken. Emotional feedback loop. Tehdään libraryissa pitäisi olla semmoista, mitä mun pitäisi löytää. Ahaa, kirjasto. Alignment error, use manual controls. Sitä kirjaa on, niin jos ei jostain syystä ota sitä. Mä tänään käynnistää tämän pelin uudestaan tässä vaiheessa. Tosiaan niin. Toi on todennäköisesti pukittava tehtävä tässä pelissä.